O-Factorto taas täällä ollaan Outlast 2 parissa. Tää on perseestä, tää mesta. Joo. Eipä mitään, mennään eteenpäin. Otas mun kamera käyttöön. Nyt me tiedetään mitä pitää tehdä. Pitäis helvetin mummoa väistellä täällä. Miten ne hiton sähköboksi pistää kiinni. Ja jos me juostaan, niin kaikki menee ihan helvetin huonosti. Tää oli hyvä. Testasin, tai siis katsoin noin pikku pätkän edellistä jaksoa, niin hyvin kuuluu taustalla lintujen laulut, kun mulla on ikkuna auki. Vähän perus niin kuin kaivos, vähän titityyt. Vähän titityyt kehi. Noni mummo. Can you come to me? Juu, sieltä se tulee. On se on vähän tolleen niinku hitaamman puolen. Titityy! No ei se ihan hirveen hitaan puolen ne oo. Tulee ihan helvetille vauhdia. Hell's speed ahead. Nyt. Älä nyt sanottu tosta. Ei tullu hyvä. Ei vitsi, olisiko mun pitää mennä tota... Tää on aina jännittäminen tästä näin. Nouse ylös sieltä, helvetin persi. Okei, menikö me tästä suoraan tuonne toiseen paikkaan? No mä menen nyt. Koska se ei näkynyt tossa. Jos vetäis sen sähkön tosta samanten kiinni. Kerkeisinköhän mä tonne tota... Hetkinen. Voisinko mä olla tossa? Mitä täältä takana? Mennään tänne piiloon. Siellähän on se valo, niin... Eiks mun pitäis niinku tyyli nähdä, että se tulee tuolta? Oh fuck. There she comes. Varmaan tullut tänne muuten. Ois painu jonkin hornan tuuttiin. Meniks lefti? Täällä nyt sanot, että se tänne. Ei, kyllä se meni tonne noin. Okei. Okay. Nyt! Mä kovasti toivottavasti takas tänne. Tää on helvetin kiva aina vaihtaa patteri, kun tämän tilan menisi. Vittu, se tulee takaisin. Reilukerho.com. Et muuten ihan varmaan nähnyt mua. Okei, nyt se niinku menis tonne. Mut se on ihan sata varma, kun mä lähden menemään tästä, niin se kääntyy takaisin. Joo, sieltä se tulee. Hyvä. Titityy. Joo. Ja nyt jos patrolaa tota hiton kohtaa tosta tolleen, niin mä rupean itkeä oikeesti. Ja nyt se voisi olla vähän kauempana. Or not. Mm-hmm.
Miten se yhtäkkiä tohon tuli? Et nähny mua, et nähny mua. Vaihto reitti. Okei, nyt se meni tonne. Or menikö? Is this our time to go? Joo, nyt mennään. Nyt mennään niin vitusti. Mä kyllä uskon juosta. Meillä on kyllä nyt etumatka. Ihan semmonen niin helvetillinen etumatka. Se ei oo nähny mua. Sen ei pitäisi lähteä juoksemaan mistään helvetin syystä. Oh my god. Mitä nyt tapahtuu? Pitäis mun hyppää tästä tohon? Ootsä tosissas? Mene ylös. Saving! Okei, toi tulee niin tuot päälle. Pitäks mun työntää se tänne? Käydä katso mitä tää on. Patteri ainakin. Huh! Kuinka monta patteria mulla on mennyt tässä? Tuleeko tässä mitään statseja lopussa? Okei, tää on joku turha meistä näköjään. Elikkä sinne pitää vissiin tehdä jotain tuolla kärryllä. Interact, maybe. Juu. Aha. What did you do to her? Miten kauas se meni? Tuuppa takaisin. Noin. Riittääks vauhti? No ei riitä tietenkään. Pääsinkö tän toisen puolelle? No ei. Pitäks mut vetää tän tuoikista ylös? Ihmettetty kuka perästä. Ihan varmaan tulee joku. Okei, nyt. Go! No, tuolla ei oo mitään. Mui helvet, mitä siinä tapahtuu? En tiiä. Okei, tähän ei pääse, okei. We go here. Varmaan mennään alas. Nyt tulee ihan sellainen koulukohtaus. Ei vitsi, saatiin save point. Ei tullut koulukohtausta. Onko ne loppunut jo kokonaan? Danger. No ihan helvetin kiva. Se on hyvä, että joku rakastaa. Nähä! Me tos tonne tolle. Kipitä vaan. Jonkin mennään tänne näin. Sieltä se tulee ihanaa. Uhit on mennyt, saatana. Mene nyt, saatana! Mitä sä köpötät? On tää kiva, kun köpöttää tälleen. 50 megabittiä sekunnissa. Aika kova kamera. Ei oo 4K. Aika paskaa taas. Mut funtsika, jos tässä olisi 4K-ominaisuus kamerasta, kyllä lähtisi batteri niin helvetisti ilmaa. Mitä hittoa tapahtuu? Taas joku pikku kivi edes. Oikein vasen, no varmaan tänne. Tästä mennään, oh baby. Oh, ei pistä tota kiinnäkään. No, tiputti tänne muutkin. Ei kuoltu, erittäin makea. Mennäänkö tonne? Mennään sinne, kun siellä on valo. Okei, mummeli tuli varmaan mukaan. Mikä siinä on taas edessä?
Pääsin mä tonne ees? Vai tonne, kun pitää mennä, en mä tiedä. Siinä on verisi kädenjälki, sinne ei pääse ehkä. Tässäkin on taas semmonen yksi reitti, mistä pitää mennä. Jos tänne pitää mennä. No, kai tänne pitää mennä. Hei, sailteinein. Mitä? Semmonen oma biisi. Sitten varmaan tonne. Älä tartu jalkaan, kiitos. Mulla on kengät jalassa, semmoset tosi kivat. Mitäs niitä on tämmönen merkkikenki, joku... Adidas. En mä tiedä kuinka. Okei, mä katsoin sen köys, mutta ei ollut. Ei juma, siellä on jäbä tuo ylä. Mis mä oon? Paljon mulla batterit vielä? Battery? Find Lynn. Yks! Nothing matters but Lynn. This fucking sucks. Täällä ylhäällä voisi olla batteri, tossa kova. Mihinkäs sitten? Okei. Nyt kun loppuu batteri, niin on erittäin perseestä. Me ylös. Nice. Sitten myö mennään tonne. Niin oliks tässä kamera semmonen juttu, että vaikka tää on ihan finaalista toi pattern, niin se kumminkin näyttää vähän sen. Oliks siinä ykkösessä semmonen juttu? Mä en muista. Tää kyllä näyttää erittäin huonosti. Pistää viimeinen pattern menee nyt. Totta me tarvitaan näin hirveesti. Hei, täällä on tommonen. Aina halunnut tollasta. Oliks tää nyt väärä reitti? Pääseks ton? En mä tiedä, ei vissi. Okei, tässä ei tarvi... Tota, enkö kyllä kameraan kai, ei sen puoleen. Okei, mennäpä. Ihan GG. Mistä me aloitetaan? Siis helvetsi, me ollaan aika, me ollaan täällä alla. Alla omina puun! Tuosta. Niinku mene siitä jostain. Niinku niin toiset puolelta. Nohoi! Niin tässä olisi tää kohtaus. Hetkinen. Me otettiin saveista. Tai siis checkpointista. Mut menis mun batteri siinä nyt? Ei. Mä sain täyden batteri. What? No onpa kusista. Ihan easy mode. Batterit on loppunut, hyppäätä vaan kaivoa ja kuolet. Kumpa suunta meni äsken? Tässä mennään toiseen suuntaan. Juu. Ui vitsi, saving. Elikkä jotain hirveet tapahtuu. Ihan just tapahtuu kohta nyt. Ei vitsi, viimeinen. Tai siis tämmönen joku lappu. Chapter 15. And God spoke from the mouth of Ezekiel. Erittäin kiva. Miten tää tapahtuu? Spaceista. Jesus Christ turned away from man until the time of Prophet Sullivan Knott came to testify unto you. Oh yeah. And every word of the prophet is true, for it is written in this book. And this book is the truth. Muistakaa se. Kaikki mitä luette on totta. You shall testify these things, and in you shall be the book of life, and you shall live in this holy city. Mites tämä menee seuraavalle sivulle? Tosta. And you shall say... Mitä? Say quickly. Quickly. Revelations. Even in my suffering. Even in the death of my children. Come, Lord God, and give me paradise. Sit lähtee Stratovariksens Paradise soimaan. The grace of God and his prophet Sullivan Knott be with you all. Amen. Close the fucking page, painta eski. Mut meillä on näitä jäljellä.
3, 4. Elikkä ollaan aika lähellä pikkusen loppuun kautta pikkuhiljaa. Mennä tänne. Siinä mentiin. Koskettiin tippurikiviä. Saatiin tippuri. Spers. Sieltä tuli Angel Dusty päälle. Vei mun kamera! Hei, tunge nyt Dustit perseisestä. Anna kamera takas. Ei, perse. Nähän jeesusteletään. Pääs mä sinne. Mitä sä tunget? Hei, Lyni on tuo. Ihan selkeä. Your father. No minäpä watchan. Okei. Nyt saatana. The fuck are you doing about right now? Mitä tää tapahtuu? Pääs mä eteenpäin. Hei, come on. Hui hitto. Hello. Kuulostais toisten päin, jos naisen sais hakka tai tyttö. Pitäis vaan turpa. No mitä? You have to tell me. Off of me. Not unless you answer. No. Fine. Then you have to give up. If you say I win, I'll let you up. Okay. You have to say it. You win, okay? You're such a pushover, Blake. Hei, juodaanko vähän bleachia? Tää semmonen kaksoisjeesustelu. Aha! Käsi kädessä kojemme talonaution, siellä mörkö vaan aistelee. Ja paskaa katosta tulee, ja silleen niin, ja siitä tulee aivovaurio. Aivovaurio. Okei. Tää on olla keittiössä. I don't know why you have to be so precious about it. Did Lynn ask you to ask me? I asked first. Hei, kohta tulee hullu pappi. I don't know. Ehkä. Shut up. You are. Taas on paskaa katossa. Kuka tää paskoa kattoo? She said to ask, didn't she? Maybe. I don't know. I just wanted to know. You're a nerd too. I know. Ketä sanot siis nörtiks? Jumalauta. Nörtit on viisaita. Miksi tuolla pimeä huono? Miksi mennään pimeässä mestaan? Mikä pimeys tää nyt on? Okei. Okay. Oh shit. Hilloo seinään. Mikä siinä on? Missä mun kamera? Voisi vaan kuvailla tää. Blair Witch Catholic School Project. Vois kyllä tehdä semmosen. You think your parents are home yet? No. Usually not until after dinner. You think I could come over? Yeah, sure. Why? Why what? Like, why do you want to come over? I don't know. Pelataan ninsika. 8-bittisä. Mitäs mä panna... Mitäs mä panna eteenpäin? Oh, sorry. We... What are the two of you doing? Siinä on pedon merkki. I'm sorry, Father Loudermilk. After school for journal? You were just leaving. Let's step back into class, please. Mikä sen nimi oli? Blake? You're not in trouble yet, Blake. You don't want to get in trouble, do you? Just stay with me. Tungetaan toi jätkänä tuuba. I wanted to tell me what you were doing in here. Were you misbehaving? Do I need to call your parents? Oh shit, älä soita. Do I need to call your father again? No. I only want us to be friends. Nobody's in trouble yet. Does one of you think you can make this right? Jessica?
Jessica, look at me. Will you pray with me? Will you help me make this right? Why don't you go along home, Blake? Don't go. Did I interrupt something between you two? It wasn't like that. Then what did you want? You won't say? You know, shame is a gift from God to let you know right from wrong. And what you want is very wrong. Go home and pray. Stay. I want you to stay. Blake, please. This is awkward enough. Nothing's the matter, but I need you to leave us. Don't. Why? Se on kunnon runku toi jäbä. Everything's okay. You can leave, young man. Walk away. Okei. Okay. Mennään vä... Ei vitsi. Lukos. God damn it. Tommosia ne papit on, kuulkaa. Never trusted pappi. Täältä. Pitääkö nyt juosta himaa? Mä en kertoo muut sille. Pappi on sekasi. On kunnon runkku. Mitäs ton juoksee takaisin? Tunkis vaan ysimellisestä äijä perseessä, sit vaan paukas pari lipasta sinne. Helvetti, mutta tapahtuu oikeesti. Ah, pitääks mun nyt lähteä taas jonnekin helvetin nopeen näköjään? Annettiin taas tulla ihan helvetistä aikaa niinku... Mitä? Okei, me mennään tänne. No moro. Sitä hauskaa, itskaa, niiden kanssa, ketkä kärsii. No muistaa, torstaisin... Jotain tämmöstä. Mitä? Oikein vaan se mennä oikein. Nyt on ihan helvetin huono valinta. Miks me ei olla enää se yhdessä mestassa? Mä voisin ehkä hiilaa ehkä. Ota vähän hiili tässä. Hiilitauko. Tauko paikalla 5 minuuttia. Röökipiilo. Öppnäs ne door. No niin, nyt sotra! Mumma! Muja! Oot sä ihan kunnos, me et varmaan. You're pregnant. How are you pregnant? Please. I don't wanna die here. I don't want our baby to die here. I won't. I won't let them kill you. Okei, okay, lähdetään mennä. Let's move. Sit juosta. We have to get out of here. Let no man put... Mitä? Asunder. Mitä tarkoittaa Asunder? Mihin helvetti me mennään? Okei, okay, otas kamera vähän. Kiva tarina tähän väliin. Joo, sit me oltiin siellä käsikädessä ihanas laaksossa. Täällä oli kiva tommonen myrsky, ihana juttu, he kiva juttu. Näis mene. Muujakin yhtä kiva tulla paksuks. Mä taas vähän. We're out. I got Jessica out. It was cold, but the snow had just started. We'll find a grown-up, and we'll tell them what happened. We'll be okay. It's not my fault. Joo. Okei. Okay. Löydetään semmonen grown-up, niin sit on ihan helvetin hyvä meininki.
Okei. Tää selvä. Aurinko räjähti. Eikö ei räjähtänytkään käsi sieltä vai? No niin, joo, kyllä. Me ollaan aika syvä tää metsäs vissi. Hei, täällä onko silta? Hei, Elseitan. Tää ei ollut ketään takana, erittäin hyvä. No tynnyri. Mennäks tynnyri piiloon? Mennäkö? Ei mennä, okei. Okay. Onks tää meidän portti? Gate to freedom. Ei ollu, ei oo hyvä juttu tää. Voisit se muija kävellä nopeammin, saatana. Toisti alkaa toisen eteen. Tää Blakekin saatan kamera kädessä, vaan ottais muijan kanto vai lähtis juokseen? Eikö minä, mitä kameraa vältä? No mennäs tänne. Juu, mennään sinne. Okei, okay, mennään. Ota monta kameraa esiin vielä. Sinne lähti. Oot siihen ok? Joo, mä tässä vähän ihmettelen vähän. No niin, mä tuun. Koht tulee joku mummo, totta satana. Se on meidän lapsi, se on meidän antikristus, Jeesuksen toinen tuleminen, satana. No täällä on se sopivasti tämmösen sänky, mene siihen. Hellure ja helle tunteet, se tuli saatana vastaan. Okei, okay, tää on ihan helvetin hyvä varmaan. Joo, mennään tänne näköjään. Oot sä vielä mukana mui? En mä ihan varma, mutta mennään. No, ota kamera esiin. No niin, nyt tää päiväkirja. Mennään tänne. Hei, miksi mä en taakse pysty? Eiku, hetkinen. Oikein vastaan tänne, helvetin hyvä. I need to lie down. No, haluutko sinne muijan kanssa mennä leikkiin? Aika lähellä. Kuule, nyt on jännä aika. Älä katso taakse, voit vähän jännittää sitä. Ai saatana! Terve. Sillä lailla. Penetraatio tapahtui. Okei, okay, nyt. We go. Tuleeko nyt tosta? Ei tullu, me mennään tänne. Jos tällä kertaa ei katsottu hirveästi taakse, niin just katsottiin vähän. No mä uustakin tuntuu, että joku on helvetissä nyt väärin. Tai niinku ihan perseellä. Tiedätkö kuten muuja? Sä et tiedäkään kuinka paljon mua on sattunut. Tuolla tuli hirveä piikki palleihin. On taaks kisakumpi tuntuu pahemmalta. Sitten mä niinku heräs, että se on niinku geni South Parkin, tiedätkö sä? Niinku kuolee aina, se tulee niinku seuraava jakson takaisin. Oh shit! Älä katso taakse semmoset yhtään, jumalauta. Okei, mennään tänne. Herran jestas. Anna mä suojelen sua. Mä otan palleen kissa. Hail Satan. Excuse me, but what the fuck happened? Ei, mitä helvettiä? Mä katsoin aikaa, että sen oma kirves hyppäsitkin sen selän taakse ja vetäs sen tosta niinku lävisti. Mut se onkin vissi ton kirkon toi juttu. Ihan helvetin hyvä. Älä lepää rauhassa. Palaa jossain. Vaikka uunissa. Tai niin, että se tee leikki helvetestä tämmöstä jutusta. Mua ei kiinnosta nyt, saatana. Eki! Eki! Sovitaan sinne, että se jääpäin nimi on Eki. Toi on... joku. Juu. Mennään sinne. Onks tää meidän päätä? Hyi hitto, sä oot likan muija. Mäki on kyllä ihan niinku mömmös. Vähän on jotain.
kun maailma palaa. Erittäin kiva. Oh shit! Se oli merkki siitä, että sinne ei mennä. Mennäänkö me mihinkään? Mennään vaikka tänne. Jumalauta, tuli tulta pihalle yläilmasta. Juu, hei, nyt! Keskustellaan vähän henkiviä taas. Onks sun kännykkä mukana? Voitais pelata Pokemon Go. Tää vois olla kovin semmosia rare spawneja. Ui, saatana! Eikö oo? Ei sitten. Se on varmaan rare spawn toi. Se on varmaan, eikö on varmaan joku Pokemon. Antikristus Pokemon. Okei, tuolla. Joo, jos toi on se sama saatanan chapel, mikä silloin niinku alku oli, se on ihan persessä meistä. Mennään sinne. Tuleekohan tässä muuten vielä semmonen loppu späräydys Gnotti vastaan, mihin noin lähtee noin. Noniin! Juu! Lähti vähän ristilentoon, kuulkaa. Se on semmoinen antigravitaatio-levitaatio tää meneillään tällä hetkellä. No vähän on, vähän tuulee, kuule. Tää on erittäin jees. Kävelisi muff! Pääsimme tänne. Ei päästä, hyvä. Ei mennä. Hei, ai niin, mulla on kännykkä. Eikö mikä kamera? Mistäs vähän juttu tulee? Oltiin tää Pokemon hattamassa, mut sitten rupes tapahtumaan hirveitä. Ukkonen tuli päälle ja saatana tuli käymään. Sen pyttunen se. Ei sen enempää siitä kiitti mua. Eikö Tabista? Katsotaan mistä kirjoitti. Muija vähän hävisi onkin. The world was on fire, the baby was coming. Impossible, child. Lynn said Jess was like her little sister. I don't know what I'm supposed to do. None of this is my fault. Erittäin kiva. Hei, missä muija? Sieltä tuli taas jostain. Come on, Lynn! We have to get inside! Okei, täällä on kiva tommonen kohta. Reikä seinässä. Ovi. Ovi on nimeltään reikä. Okei, nyt on helvetin pimeät. Mitä helvettiä? Shit, tää on se sama käpul. Onko tää? Joo, pistän siihen niin. Sitten vähän venytetään. Ei, kun on tää se sama näistä. Siinä se jäbä on, Juudas. Oh shit! Shit, shit, shit! You need to lie down. I can't do. Toivottavasti tässä ei pidä synnyttää tätä muijaa. Tässä on muksu muijaa. Something's wrong. Just keep breathing. Feels like something's wrong. Xenomorph, activate. Räjähtää vatsasta ylös vähän. Se on joku sammakko. Terve! Hellu rei. Napparunuorki lähti tuolla ihan automaattisesti. Kasi mitä? Rip. Save me. Lynn said you haven't even kissed her yet. What? Like in Beauty and the Beast? Oh, you mean drama. The play. We're saving for the, like, actual night. Uh-huh. We are. Okay.
We like cheek kiss. So like, is she your girlfriend? Tell me, or else. Or else what? I got you again. Terve! Juu. I didn't care of my children. But yours... I'm powerless again. The child's too strong already. You've murdered paradise. Eikä se mitä? Olisiko suda kuin mitä? He have if he destroys us all. Who will he have left to punish? I killed my children, all of them, every last one. There's no more perfect faith than that. And still, God is silent. Kill that child if you can. If you love anything at all, crush its skull under your heel. I know God doesn't hear dead men, but I expect he answers them. Ei kai se mitään. Se on semmoista. Okei, mä tästä lähden menee kuule, että pidä toi asenne, pääset vielä pitkälle. Olisiko näin? Juu, ei kai siinä mitään. Jos mä vähän kuvailen sua. Juu, otetaan vähän tossa kuva, pistää fail army. Ei kyllä lähtenyt käyntiin tätä uskonto. Antikristus kuule tuli maailmaan, sillä rota. You didn't have to do anything. You were a child. Nobody could expect anything of you. None of this is my fault. Joo, ei nyt lähe. Me lähdetään. Eiks vaan? Let's go. Täällä on kiva, mukava, valoisa meininki. Ei helvetti, pystymme kuvaa? Ei pystytä. Nyt jos joku tulee vasta, niin näen tämän muksuu. Toi musa tossa taustassa on muuten tossa War Thunderskin. Alkumenus. Ja niin, meidän sankarimme pääsi pois täältä. Yksi muksuu enemmän mukana, yksi muu ja vähemmän mukana. Ja näin se. Mä veikkaan, että tarina loppuu tähän näin. Sen pituinen se. Ehkä. Katsotaan. Tää kiva rauhallista. Ei juma. Kaikki on kuollut. Tästä aurinko. Kuus. Aika kova. Oho, maan järjestys. Hello. Revelations. Sain semmonen achievement. Mä oon tässä kuvaa. Muksu. Eikö ne oo vetänyt bleachia? Tää on semmonen peruskulttimeininki. She's gonna be okay. You have her. She'll get to grow up. She'll do everything she was born to do. Kyllä. Voisko itsekin vetää vähän breachia? Onko oksan? Tuo noin, ehkä. Hei, sillä on risti mukana. Mutta ei oo ristin sielua enää. Hehe. Hei, nyt saatana. Mennään sitten ehkä. Aha! Autopilotten! Vaikka aurinko räätiä. Ei
Hellurei. No terve. Try to find me. Juu, mä tuun etti. Onks nyt se hirres? Oots tää? Missä oot? Onks se lavastettu? Jeesus olikin pelkkä lavastus. Se oli tarina menneistä ajoista. Ei mitään hittoa, pitäis mun mennä nyt sinne? Mennään sinne, kello on niinku ihan helvetisti. Eikö mennäis nyt tänne? Hihi. No minäpä tuun kuule. Onko nää täällä jääkaapissa? Oh fuck, autopilot. Terve, aika vähän viileän näköistä. Kausat on, aikas joo, siinä on nää roopupurnit. Terve. Never gonna let you go. Now the light has gone away. Savior, listen while I pray. Begging thee to watch and keep. And send me quietly to sleep. Watchful Savior, wash away all I've been wrong today. Help me every day to be gentle, gentle, more like thee. Born again. Sanctified. Aha! Sempi tuonne se. Sinne mentiin kylmäkaappiin rukoille. Ihan perus Jeesustelu. Okei. Okay. Eikä siinä mitään. Semmonen oli Outlast 2. Erittäin meininki. Oli kyllä ihan perus tommonen kultti seitan. Antikristus, Jeesus meininki tossa noin ja sitä rataa. Mut täytyy sanoa, että pystyn näitä skippaan, joo. Katsotaanko sitä mitään? Eikö sitä suora menu? Joo. Niin, täytyy sanoa, että noi viholliset ja niiden kohtaaminen oli vähän helvetin huonosti tehty tässä pelissä. Ja se laski aika helvetistä niinku pelin meininki. Mitä helvetin meininki? Nautittavuutta, sanotaanko näin? Joo, mä varmaan tossa niinku ihan yksikseen pelaan tossa joskus testaatta ihan normaali vaikeusasetta. Että onko se yhtään helpompi sillä? Koska tossa tosiaan hardis. Ihan helvetin vähän oli mitään niinku, ettei annettu mitään tyyli anteeksi. No varmaan joku puoli sekuntia oli niinku silleen, että saat vetää väärin. Ja sit on hirveet trial and error meininki. Ah, tää on nyt kaikkina. En mä edes löytänyt kaikki. Onks täs kaikki? Mitä hittoa? New Cops, peli 1, 2. Puuttuu varmaan 3. 3 puuttuu. Suicide Note. There's no picture. Just noise, but I saw it. I know I saw it. My heart's not like me. It's joo. Ei tässä ole kaikki ihan selkeästi puuttuu nyt jotain. 14kin taitaa puuttua, eli me löytyy jostain täällä ihan alussa sitä. Okei. Vähän oli tommonen... Vähän tommonen loppu. Että miten toi niinku tossa jatkuu? Se varmaan selvisi DLC:ssä, tää homma. Juu. Mitä sitten sanois varmaan joku arvo sana pelille? Sanotaanko semmonen 6.5/10? Jos noi olisi tehty paremmin noi encounterit vihollisten kanssa, niin voisi olla paljon parempi. Melkein sen 8.75 sanoisin. Noi kyllä ihan perseestä veti motia täysin alas. Joo, mut ei kai siinä mitään.
Nyt kun se on spoilattu teille kokonaan, niin kannattaa mennä. No ei se ole spoilattu tyyliin ollenkaan tässä kokonaan, koska mä niitä lappuja on hirveästi lukenut ihan tarkoituksella. No ei nyt ihan tarkoituksella, mutta sen hirveästi lukenut. Mä tos pelaan varmaan tämän läpi jossain vaiheessa uudestaan vielä vähän silleen chillimmin. Joo. Mut joo. Jos kiinnostaa, niin varmaan kannattaa venää johonkin alennuksiin tää peli ja sitä kautta ostaa tää. Ei varmaan niin, täyden hinnan kannata lähteä ostamaan. Okei, tää kallis on, mutta tää on vähän kusinen tää peli. Ainakin tuolla vaikeusasteella. Jees. Varmaan jossain Steamin kesäalennuksista löytyy. Veikkaisin. Joku miinus 25 olisiko? Veikkaisin kyllä. Tai siis joku miinus 10% onko perus. Mut joo, ei mitään. Kiitos kaikille, jotka olivat mukana. Jatketaan tästä eteenpäin on toiseen peliin. Katsotaan, jos löytyy kiva. Varmaan Seven Daysia tulee. Tai mitä, koska tää video tulee, mutta onko Seven Daysia tullut ja silloin mitenkään paljon, mitenkään vähän. Mut joo, ei mitään. Nähdään taas. Ja tälleen. Kiitos taas, kun olette mukana ja ei mitään ihmeä, kun moikka moi vaan ja sillä lailla. Yeah.